Nuortenen on tällainen vähän vajaan 4000 asukkaan maalaiskunta. Ja tällainen maatalousvaltainen paikkakunta. Täällä on pääasiassa metallialan teollisuutta ja jonkun verran puualan teollisuutta. Jukka Vähämäki, Vähämäen puusepän liike ja Suomi. Tämä tuote on sellainen, että se vaatii paljon selvää käsityötä. Käytetään hyväaikaisten koneiden ja käsityön yhdistelmää. Välttämättä nopein, mutta lopputuloksen ja laadun kannalta niin se on paras vaihtoehto. Laatikon valmistusprosessi alkaa siitä, kun vanerit tulevat valmiiksi leikattuna alihankkijalta tänne meille ja työvaiheet alkaa kappaleiden porauksilla. Seuraavaksi tehdään kaikki työstövaiheet, eli kahvojen ja erilaisten murien ajot. Näiden työvaiheiden jälkeen niin ajetaan pyöristykset kappaleisiin. Kaikki pyöristykset ja muut koneistukset ja reikimet on valmiina. Nämä kappaleet sen jälkeen kasataan valmiiksi laatikoiksi. Levy vahvuudet vaihtelee, niin jos joutuu näitä tällikapulloita vaihtelemaan, kun se sahataan sen mukaan, kun tietty erä saattaa olla tietyn vahvuuden. On sellainen homma. Suoritetaan hänen fiksaus, eli jotain kaikki ja pyöristetään kaikki loputkin kulmat. Annetaan laatikolle öljykäsittely. Öljyämisen tarkoitus on antaa sille laatikon pinnalle sellainen suojakerros, että siihen ei tarttu likaa ja tulee olla tasainen väri. Laitetaan kaikki loput osat kiinni. Pakataan aina yksiköittäin laatikot lavoille ja se on silloin siinä. Koivu on tiheäsyistä ja kova puulaji, joka soveltuu hyvinkin tällaisten kestävyyttä ja kulutusta vaativien tavaroiden tekoon. Sormituntuma on se erittäin tärkeä tässä yleensä puusepän hommassa.